Terhi, sä oot tänään valmistunut maisteriksi. Onneksi olkoon. Sä tiedät jo varmaan millaista maisterin elämä on. Istutaan takkatulen ääressä ja maistellaan oluita mukavassa nojatuolissa ja mietitään maailman menoa. Mä ajattelin onnitella sua tällaisella klassisella YouTube-meemi-videolla. Mutta mä en ole koskaan kattonut yhtään YouTube-meemi-videoa. Mä en tiedä yhtään mitä niissä tehdään. Mä oletan, että varmaan yksi semmonen klassikoiden klassikko on se, että istutaan nojatuolissa ja luetaan antiikin klassikoita. Ehkä jotain kreikkalaisia tai mitä lien. Niin mä ajattelin tehdä sulle nyt sitä. Ja mulla on tässä muutama kirja valmiina. Ja mä ajattelin aloittaa tämmöisellä tietysti niin kuin omalla suosikilla Herodotoksen historiateoksesta jonkun kivan otteen täältä etsiä. Ja tässähän on ihan tämmönen hauska kohta. Tää kertoo Korintin tyrannista Periandroksesta ja hänen vaimostaan Melissasta, joka itse asiassa on tässä vaiheessa jo kuollut. Periandros on luultavasti tappanut hänet, mutta siitä ei tässä nyt erikseen spekuloida. Tämä Periandros siis oli Kypseloksen poika, joka oli Korintin tyranni ennen häntä. Sillä kaikki, jotka Kypselos oli jättänyt tappamatta ja karkoittamatta, Periandros raivasi järjestänsä pois. Niinpä hän yhtenä päivänä riisutti vaatteet kaikilta korintolaisten naisilta oman vaimonsa Melissan vuoksi. Hän oli näet lähettänyt sanansaattajia siihen vainajain ennuspyhättöön, joka sijaitsee Thespotien maassa Akeronjoen varrella, kysymään, mihin erään vieraan hänelle uskoma tavara oli joutunut. Aina välillä kaikkea kamaa hukkuu. No. Mutta kun Melissa tällöin oli ilmestynyt, oli hän kieltäytynyt osoittamasta ja ilmaisemasta, missä uskottu tavara oli kätkettynä. Hänen oli näet vilu ja hän oli alaston. Sillä niistä vaatekappaleista, jotka Periandros hänen myötänsä oli haudannut, ei hänellä ollut mitään hyötyä, koska niitä ei oltu poltettu. Ja todistuksena siitä, että hän, Melissa, puhui totta, oli se, että Periandros oli pistänyt leivät kylmään uuniin. Ja tämä oli siis tämä Melissan ilmoitus siitä, että miten hän todistaa, että hän todella on siis Melissa. Ja tietää tällaisen jutun, hieno kielikuva, joka Herodotos on pakko selittää auki, koska eihän sitä ihan sellaisena tarvitse sievistellä. Kun tämä vastaus oli tuotu Periandrokselle, merkki oli nimittäin luotettava, koska hän oli yhtynyt Melissaan, kun tämä oli jo kuollut. Käski hän oitis kuuluttaa, että kaikki korintolaisten naiset kokoutuisivat Heran temppeliin. He menivät siis sinne, mitä kauniimmin koristeltuina, kuten juhlaan ainakin. Mutta Periandros oli salaa asettanut sinne henkivartioita, joiden avulla hän riisutti heiltä kaikilta vaatteet, eroituksetta vapailta ja palvelijattarilta. Sitten hän antoi viedä kaikki vaatteet kuoppaan, missä hän, Melissa avukseen huutaen, poltti ne. Hänen tehtyään tämän ja toistamiseen lähetettyään sanan ennuspaikkaan ilmaisi Melissan haamu, mihin hän oli pannut vieraan uskoman esineen. Semmoinen, oi lakedaimonilaiset, on itsevaltius, ja semmoisia tekoja se saa aikaansa. Tällaista kivaa näin löydetään paljon hukkuneita esineitä, käyttäen kuolleita vaimoja ja riisuttaa ihmisiä. Kaikki voi olla vähän tämmöisiä, vähän surullisia, otetaan jotain iloisempaa, vaikka Aisopoksen faabeleita. Täällä on kans kaiken näköistä. No kyllä itse asiassa täytyy sanoa, että näissä faabeleissakin, kyllä nämäkin on vähän sellaisia, että nämä ei ole ihan semmosia eläinsatuja, mitä voisi niinku kuvitella. Näissä on melkein aina ne, että tämä kertoo sitä eläimestä hyvin lyhyesti ja se eläin kuolee. Vaikka näin. Kissan syntymäpäiväjuhlat. Kissa teeskenteli, että sillä oli syntymäpäivä ja kutsui linnut juhliin.
Linnut tulivatkin paikalle innostuneina ja ilosta sirkuttaen. Kun ne kaikki olivat sisällä, kissa sulki ovet ja alkoi mässäillä niillä yksi kerrallaan. Tada! Tai toinen. Tää on kans tällainen. Leijona ja sammakko. Leijona kuuli kaikuvasti raakkuvan sammakon kurnauksen, karjaisi takaisin ja suunnisti kohti ääntä ajatellessaan, että noin vaikuttavan äänen täytyi olla peräisin valtavasta petoeläimestä. Hetken odoteltuaan se näki sammakon ilmaantuvan lammikosta. Leijona meni sen luo, murskasi sen tassullaan ja sanoi, niin paljon ääntä niin pienestä. Joo. No ei nää ihan kaikki tällaisia ole. Sä oot terhinyt maisteri ja se on vasta hienoa. Tehnyt valtavan työn ja kirjoittanut julkisen opinnäytteen nytten kaikille ihmisille arvosteltavaksi. Ja tää viimeinen kertookin sitten siitä, että ei kannata, mitä voi silleen niinku sitten näillä arvostelijoille niinku tehdä. Tän nimi on Zeus, Prometheus, Athene ja Momos. Zeus loi härän, Prometheus ihmisen ja Athene talon. Luomisen jälkeen heidän välilleen nousi kiista siitä, kuka oli luonut täydellisimmän teoksen, joten he kutsuivat arvioijaksi Momoksen, julkisen arvostelun jumalan. Kauhean käytännöllistä. Momos oli kuitenkin luonteeltaan niin kateellinen, että hän löysi kaikista vain vikoja. Hän sanoi Zeuksen tehneen virheen siinä, että tämä oli sijoittanut härän silmiä, ettei tämä ollut sijoittanut härän silmiä sarviin, jotta se voisi nähdä minne puskea. Samalla tavoin Prometheuksen olisi pitänyt kiinnittää ihmisen mieli kehon ulkopuolelle, jotta ihmisen huonot ominaisuudet eivät olisi piilossa, vaan kaikkien nähtävillä. Ja mitä Atheneen tuli, Momoksen mielestä tämän olisi pitänyt asentaa rautaiset pyörät talonsa, jotta epämieluisen henkilön muuttaessa naapuriin olisi helppo itse muuttaa pois. Zeus oli Momoksen paatuneesta vikojen etsimisestä niin raivoissaan, että karkotti hänet Olympokselta. Näin voi toimia sitten liiallisen kritiikin edessä. Kannattaa aina karkottaa Olympokselta, sellaista ainakin pyytää Zeusta tekemään niin. No ehkä semmonen vielä juttu, että ei välttämättä kaikki ymmärrä, että pysytään tässä formissa, että ihan näitä antiikin kreikkalaisia tarinoita tässä, että ajattelin, että seuraavaksi vois vielä vähän tätä Raamattua vaikka lukea, että sitä ei moni tajuakaan, että tämä on täynnä samanlaisia Herodotoksen persialaissotien kirjoituksen aikaisia tekstejä tuolla Vanhan testamentin puolella. Esimerkiksi vaikkapa koko Esran kirja kertoo niistä. Esran kirja. Kyros antaa luvan temppelin rakentamiseen. Ensimmäinen luku. Persian kuninkaan Kyroksen ensimmäisenä hallitusvuotena Herra toteutti sanansa, jonka profeetta Jeremia oli julistanut. Hän johdatti Kyroksen kuuluttamaan kaikkialla valtakunnassaan sekä suullisesti että kirjallisesti. Näin sanoo Kyros, Persian kuningas. Herra taivaan Jumala on antanut kaikki maan valtakunnat. Hän on käskenyt minun rakentaa itselleen temppelin Juudan Jerusalemiin kaikkien teidän, jotka kuulitte hänen. Tää on aika pitkä. Olisikohan tässä joku lyhyempi raamattu? Joo. Kyllä täällä on tällainen. Täällä on vähän lyhennetty raamatun editio, niin katsotaas. Sitä ei kyllä suomeksi, mutta toivottavasti se ei haittaa. Ezra. The Israelites spent 20 years building a temple, then celebrate by eating crackers. Later, they decide some of their wives and children are a little too pagan, so they pack them off and start looking for nice Jewish girls. Ja siinä oli Esran kirja. Näppärää.
No, eipä tässä sitten muuta kuin odottelen, että minkälaisia asioita sitten tällainen sometutkijamaisteri aikoinaan tekee. Varmaan kuitenkin istuessaan ihan samalla lailla lukiessa joitain antiikin klassikoita oletan sitten näille YouTube-videoille, että onnea siihen työhön, oi maisteri Terhi. Skål!